että mun vuori on kyykätä nyt helvettiin. Nyt. Niin, ruokatauko Make taas salilla ja onko sä kans siellä salilla ja sä mietit, että mitä ihmettä sun siellä oikein pitäisi tehdä, että millä sä saisit tulosta? No meidän asiakkaat saa parhaat tulokset mahdollisimman yksinkertaisella ohjelmalla ja käydään tänään vähän läpi sitä, että mitä siihen voisi sisällyttää. Tää ohjelma, mitä me käytetään meidän asiakkaalla, on tosi simppeli, mutta sitäkin tehokkaampi. Ja tässä ohjelmassa on vain 4 liikettä ja käydään ne tässä videosarjan mukaan sitten läpi. Ja nämä 4 liikettä on takakyykky, maastaveto, penkkibunnerus ja leuaveto. Ja nämä kaikki liikkeet on moninivelliikkeitä. Eli nämä periaatteessa tässä kun sä teet sitä liikettä, niin sulla on koko keho käytössä. Eli sopii just meidän tarkoituksiin todella hyvin. Näiden liikkeiden avulla niin asiakas saa ennen kaikkea sitä voimaa lisää, sitten se oppii hallitsemaan sitä kehoaan sen kuorman alla ja sitten tietenkin sitä lihasmassan kasvu tapahtuu näiden liikkeiden ansiosta todella hyvin. Me suositellaan aina vapaita painoja, koska niistä sä saat enemmän hyötyä kuin eristävät koneliikkeet. Mitä se laittaa sinne? Mun täytyy kyllä enemmän nostaa. Ei nyt. Äkkiä tosta. Sillä on noin paljon. No kyllä mä nyt enemmän. Jää takansa. Nyt toi. Ai. Ambulanssi? Joo, kyllä. Käyn soittaa. Kiitos. No takakyykys, meillä on periaatteessa koko keho käytössä. Ja sä työstät kehon suurimpiin lihaksiin sen liikkeen aikana. Ja helpoin tapa päästä alkuun on käyttää progressiivista nousukuormitusta. Eli se tarkoittaa sitä, että joka reenissä yrität kyyketä pikkasen enemmän kuin edellisellä kerralla. Eli silloin sulla tulee semmoinen lineaarinen nousu siihen ohjelman aikana. Ja sanotaan, että sun takakyykyn maksimi on 80 kiloa. Ja me halutaan aloittaa se ohjelma sillä, että me otetaan 50% pois siitä. Eli viikolla 1 sun aloituskuorma olisi 40 kiloa. Ja nyt kun me halutaan progressiivisesti nostaa sitä kuormaa, niin se tarkoittaa silloin, että viikolla 1 sä kyykkäät 3 sarjaa ja jokaisessa on 5 toistoa. Eli 40 ensin 5, sit sä huilaat hiukan, sit sä pistät uudestaan se 40, taas satat se 5 siihen ja huilaat 3-5 minuuttia, taas sä kyykkäät sen 5 siihen. No se oli viikko 1. Sitten seuraava viikolla sä haluat lisätä siihen pikkasen painoa, koska se on sen ohjelman idea, että me halutaan progressiivisesti nostaa sitä kuormitusta. Eli viikolla 2 sä pistät 45 kiloa siihen ja taas sä kyykkäät sen 3 sarjaa ja jokaisessa on 15. Viikolla 3 sä lisäät taas 5 ja niin edespäin. Ja sä varmaan ymmärsit tämän idean, mitä me halutaan siitä. Sitten jossain vaiheessa tulee se eteen, kun viikot vierii eteenpäin, että sä et enää pysty tekemään sitä 3 sarjaa puhtaasti. Eli sanotaan, että sä saat vaikka ekaan se 5 tehty, jälkimmäiseenkin ehkä vielä 5, mutta sitten se viimeinen sarja niin onkin joku 2 tai 3. Niin sitten meidän ohjelma on periaatteessa valmis. Ja sitten sun tehtävä on taas testata se maksimi ja sitten sä katsot, että kuinka se parani. Ja silloin sun voimantasot on taas noussut hiukan ylemmäksi. Ja
tätä ohjelmarunkoa pystyt käyttämään periaatteessa kaikissa näissä liikkeissä, mitä me käydään tässä videosarjalla läpi. Ihan ensimmäiseksi sun pitää katsoa, että sä pääset sinne kyykkyliin. Avaat lihaksia ja niveliin sen verran, että pääset turvallisesti syvään kyykkyyn ja hyvään asentoon. Tanko niskaa. Ja otat niin läheltä hartioita kiinni, kuin sun liikkuus vaan sallittaa. Lonkalevyinen asento. Keuhkot täyteen ilmaa, katse ylös. Ja kun liike lähtee, niin lonkka liikkuu ensin taakse, että saadaan takaketju aktiiviseksi. Ja heti perään polvet aukeaa sivulle. Mun vuoro!